Tervehdys vain kaikille jälleen tältä eduskunnasta. Kuten olette varmasti kaikki kuulleet ja huomanneet, niin meitä perussuomalaisia tykätään usein toimittajien ja poliittisten vastustajien toimesta nimitellä yhden asian puolueeksi. Sanotaan, että ei niillä perussuomalaisilla ole mitään muuta kuin se maahanmuuttoteema, ja aina ne puhuvat vain niistä maahanmuuton ongelmista. No, toimittajien ja poliittisten vastustajien mielestä näistä asioista ei varmasti saisi puhua yhtään mitään, mutta mehän puhumme. Mutta siinä asiassa vastustajamme ovat kyllä oikeassa, että perussuomalaisilta löytyy se yksi teema ylitse muiden, ja se on nimenomaan kansallisen edun puolustaminen. Ja käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että Suomen ja suomalaisten etu asetetaan kaikessa poliittisessa päätöksenteossa kaiken muun edelle. On tärkeää ymmärtää, että perussuomalaisten isänmaallinen ja kansallismielinen politiikka kattaa kaikki politiikan osa-alueet. Olipa sitten kyse yrittäjyydestä, koulutuksesta, EU-politiikasta, sosiaali- ja terveydenhuollosta, vanhustenhuollosta, nuorten syrjäytymisestä, ympäristöpolitiikasta, maanpuolustuksesta, sisäisestä turvallisuudesta, maataloudesta, kielipolitiikasta ja pakkoruotsista ja niin edelleen. Teemoja on paljon. Ja kaikkiin näihin löytyy se perussuomalainen vaihtoehto. Ja kaikissa näissä asioissa menemme suomalaisten etu edellä. Yhtenä esimerkkinä voisin kertoa täältä eduskunnasta sen, että jätimme viime vuonna valtion budjetin käsittelyn yhteydessä yli 100 omaa esitystä kaikilta politiikan osa-alueilta. No, arvatkaapa vaan, uutisoiko yksikään media näistä meidän esityksistämme yhtään mitään? No ei tietenkään niistä uutisoitu muualla kuin omassa mediassamme. No syy siihen, miksi näyttää siltä, että puhumme pelkästään maahanmuutosta, johtuu osittain meistä riippumattomista syistä. Tämä on mielenkiintoista ollut huomata, että aina kun perussuomalaiset ovat haastateltavina, niin meiltä kysellään hyvin laajasti erilaisista asioista. Mutta arvatkaapa vaan, mitä siihen lopulliseen uutisjuttuun päätyy sitten mukaan. No tietysti siellä kauhistellaan niitä perussuomalaisten hirvittäviä maahanmuuttopoliittisia näkemyksiä. Kyllä, kyllä. Mutta ei kaikista pahasta voi tietenkään mediaakaan syyttää. Maahanmuutto nimittäin on siellä perussuomalaisten politiikan prioriteettilistalla kärjessä sen vuoksi, että maahanmuutto vaikuttaa kaikkeen suomalaisessa yhteiskunnassa ja usein nämä vaikutukset yhteiskuntaamme ovat hyvin negatiivisia. Mitä enemmän suomalaiset poliitikot syytävät rahaa maahanmuuttoon ja maahanmuuttajien kotouttamiseen, niin sitä enemmän nämä rahat ovat pois suomalaisten julkisista palveluista ja suomalaisten julkisista etuuksista, joita erityisesti yhteiskuntamme kaikkein heikoimmassa asemassa olevat ihmiset tarvitsisivat. Erityisesti taloudellisista, kulttuurisista ja sosiaalisista syistä johtuen maahanmuutto on äärimmäisen tärkeä teema ja sen vuoksi siitä tulee käydä Suomessa avointa julkista debattia. Ja väitän, että ensi kevään eduskuntavaaleissa maahanmuutto tulee olemaan iso vaaliteema. Hyvä, mutta tämä kaikki tältä erää, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi!